Tämä on johdatus tietotekniikkaan. Tervetuloa takaisin. Edellisellä kerralla tarkasteltiin laitteista osia, ja kuten silloin huomattiin, tietokoneen ytimessä ovat suoritin ja muisti. Nykyisten tietokoneiden laitteistoarkkitehtuuri perustuu John von Neumannin vuonna 1945 esittelemään konemalliin. Tässä von Neumann-mallissa ohjelma ja data ovat samassa muistissa. Tätähän ei olisi pakko tehdä, sillä me voisimme yhtä hyvin jakaa muistin kahteen erillisen osaan, joista ensimmäisessä säilytetään ohjelmakoodia ja toisessa sen käyttämää dataa. Tämä olisi ihan käypä ratkaisu, mutta on paljon yksinkertaisempaa, jos käytössä on yhden tyyppistä muistia, johon voidaan sijoittaa niin ohjelmakoodi kuin dataa. Laitteistosta tulee tällä tavoin suoraviivaisempi toteuttaa, eikä tarvitse ratkaista kuinka paljon muistia annetaan ohjelmille ja kuinka paljon datalle. Kaikki on joustavasti kummankin yhteisessä käytössä. Muisti sisältää muistipaikkoja, jotka on numeroitu suuruusjärjestykseen. Yksi muistipaikka sisältää yleensä tavun, eli kahdeksan bittiä tietoa. Tästä juontuu muistinkoon ilmaiseminen SI-etuliitteiden avulla esimerkiksi mega, giga tai teratavuina. Yksi megatavu on siis miljoona tavua, gigatavu miljarditavua ja teratavu biljoona Tätä muistia lukevat ja siihen kirjoittavat kaksi suorittamassa olevaa yksikköä. Niistä ensimmäinen on kontrolliyksikkö eli valvontayksikkö, joka pitää yllä tietoa siitä, missä kohtaa muistiin tallennettua ohjelmaa ollaan. Käytännössä yksikössä on ohjelmalaskuri, joka sisältää sen muistiosoitteen, mistä seuraava operaatio haetaan. Kontrolliyksikkö purkaa operaation ja suorittaa sen. Tämä suoritus yleensä vaatii aritmeettis yksikön eli laskentayksikön aktivointia. Myös se voi operoida muistia. Aritmeettis-looginen yksikkö toteuttaa varsinaisen laskennan suorittimen sisäisissä rekistereissä, kuten akussa. Laskentayksikkö voi siis hakea muistiin tallennetun arvon ja sijoittaa sen akkuun. Sitä seuraava operaatio voi olla jossain toisessa muistipaikassa olevan arvon lisääminen akussa olevaan arvoon. Tämän jälkeen kolmas operaatio voi olla akussa olevan arvon siirtäminen annettuun muistipaikkaan. Tällä tavoin suoritin voi laskea yhteen kaksi muistiin tallennettua lukua. Alkuperäisessä von Noiman mallissa Syöte ja tuloste oli kiinnitetty suoraan akkuun. Toisin sanoen esimerkiksi käyttäjän syöttämä luku voitaisiin tallentaa suoraan akkuun ja akussa oleva luku voitaisiin suoraan lähettää tulostukseen. Käytännössä näin ei tehdä, vaan syötelaitteelta tuleva data on luettavissa muistista ja vastaavasti tulostettava tieto tallennetaan muistiin, josta se siirtyy sitten tulostuslaitteelle. Aiemmin ohjelmointikielten sukupolvien yhteydessä oli puhe konekielestä. Se on siis sitä kieltä, jota suoritin ymmärtää ja käyttää. Konekielen operaatiot ovat yksinkertaisia ja ne voidaan jakaa neljään ryhmään. Aritmeettiset operaatiot ovat laskutoimituksia, kuten yhteen- ja vähennyslasku. Loogiset operaatiot käsittelevät suorittamissa olevia arvoja esimerkiksi konjunktion, disjunktion tai negaation avulla. Syöttö- ja tulostusoperaatiot lukevat muistista dataa suorittimen sisäisiin rekistereihin ja kirjoittavat rekisterissä olevaa dataa muistiin. Ohjelmakontrollin operaatiot siirtävät ohjelman suorituksen toisalle vaikuttamalla ohjelmalaskuriin. Nämä siirrot voivat olla ehdottomia hyppyjä tai ehdollisia hyppyjä, jotka tehdään vain jos esimerkiksi akusoleva luku on nolla tai negatiivinen tai jos laskennallisessa operaatiossa syntyi muistinumero tai tapahtui ylivuoto. Kolmas tapa kontrolloida ohjelmaa on hyppy alirutiiniin, jonka suorituksen päätyttyä palataan takaisin alkuperäiseen paikkaan ja jatketaan suoritusta siitä eteenpäin. Kun suoritin alkaa toteuttaa uutta operaatiota, se käy seuraavien vaiheiden läpi. Aluksi se hakee seuraavan operaation muistista. Operaation muistipaikan osoittaa ohjelmalaskuri, joka tämän jälkeen päivitetään osoittamaan seuraavaa operaatiota. Seuraavaksi suoritin purkaa operaation toiminnoiksi. Tässä kohtaa on mahdollista, että operaatio on monimutkaisempi ja siihen liittyy mikrokoodi, joka kuvaa tarkemmin sen suorituksen. Nyt operaatio on mahdollista suorittaa. Suoritin lähettää toiminnot piireille ja porteille fyysisesti suoritettaviksi. Varsinainen operaatio tapahtuu siis tässä vaiheessa. Lopuksi suoritin tallentaa tulokset esimerkiksi sen sisäisiin rekistereihin. Tämän jälkeen suoritin palaa takaisin ensimmäisen vaiheeseen ja hakee seuraavan operaation. Kun puhutaan suorittimen kellotaajuudesta, se viittaa aikaan, joka menee tämän kierroksen yhden tai useamman vaiheen suorittamiseen. Esimerkiksi yhden gigahertsin taajuudella toimivassa suorittimessa yhden sekunnin aikana tämä kierros etenee miljardin askeleen verran eteenpäin. Tämä ei vielä välttämättä anna kuvaa suorittimen todellisesta tehokkuudesta, sillä nykysuorittimissa olevat prosessoriytimet mahdollistavat useiden tällaisten kierrosten samanaikaisen eli rinnakkaisen suorituksen, jolloin suorittimen tehokkuus on vielä suurempi. Myös muut tekijät, kuten suorittimen sisäinen välimuisti tai sen käskykannan liukuhihnoitus, voivat nostaa sen todellista tehoa. Suorittimen alatikasvava tehokkuus ja muistin alatikasvava määrä ovat merkittävä syy tietokoneiden käytön yleistymiseen ja niiden sovelluslaulujen laajenemiseen. Tämä tilanne oli käynnissä jo 1960-luvulla, jolloin Gordon Moore teki merkittävän havainnon. Moore tarkasteli transistodeiden määrän kehitystä mikropiireissä vuodesta 1958 vuoteen 1965 ja totesi, että mikropiirissä olevien transistoreiden määrä kaksinkertaistuu noin kahdessa vuodessa. Tätä havaintoa alettiin kutsua Mooren laiksi, vaikka oikeammin sitä olisi pitänyt kutsua Mooren ennusteeksi. Ohli, miten oli oli, Mooren laki on pätenyt hämmästyttävän tarkasti aina sen julkaisuvuodesta 1965 tähän päivään saakka. Katsotaanpa tätä ilmiötä kaaviona sen vaaka-akselilla on suorittimen julkaisuvuosi. Pystyakselilla on transistoideinen lukumäärä suorittimessa. Kannattaa huomata, että tämä akseli on logaritminen. Jokainen sininen piste edustaa kaupallisesti julkaistua suoritinta, jonka nimi on kirjattu aina pisteen viereen. Vedetäänpä kuvioon Moorenlain ennustama diakonaali. Vaikka hajontaa on puoleen ja toiseen, suorittimet noudattavat kasvavaa trendiä erittäin hyvin. Moren lakia onkin joskus ilkikurisesti sanottu Murphyn lain vastakohdaksi, koska siinä kaikki muuttuu aina vain paremmaksi, kun Mörfillä kaikki mikä voi mennä pieleen, menee pieleen. Onko Moren laista sitten tullut itsensä toteuttava ennustus? Asettaako se paineita tekniselle kehitykselle, koska kaikki odottavat sen toteutuvan? Gordon Moore itse totesi jo vuonna 2005, ettei tällainen eksponentiaalinen kasvu voi jatkua ikuisesti, vaan jossain kohdassa tulee raja vastaan. Tästä on muotoiltu niin sanottu Morin toinen laki, joka kuuluu. Mooren lain seuraaminen merkitsee valmistajille päinvastaista trendiä. Kehitys-, valmistus- ja testauskustannukset kaksinkertaistuvat joka toinen vuosi. Tämä näkyy siinä, että huipputason suorittimien valmistajamäärä vähenee jatkuvasti, sillä yhä harvemmalla on varaa sen vaatimin investointeihin. Moore ja muut ovat ennustaneet Mooren lain loppuvan vuonna 2025, ainakin perinteisten puolijohteista valmistettujen transistoreiden osalta. Mutta kuten kurssi alkupuolella oli puhe, muut materiaalit tai fyysiset ratkaisut voivat vielä työntää tätä takarajaa kauemmas. Ken elää, se näkee. Olemme saapuneet nyt tämän kurssin ensimmäisen osan loppuun. Matkamme laskennalliseen malliin ja takaisin on nyt päätöksessä ja voimme hypätä seuraavaksi uuteen kokonaisuuteen. Kommunikaatio.